Moi ja tervetuloa uuden Foodraft-jakson pariin. Taas mennään tästä pointseilla. Viime jaksossa me dominoitiin Totsalahilla, joten jos se gameplay kiinnostaa, mä linkin myöskin koko Foodraft-soitosta videon kuvaukseen, totta kai. Mutta mennään kuitenkin tästä nyt sitten tosissaankin ja format vaan tulille. Ja me saadaan nyt sitten, otetaanko 3-4-1-2? Mä en tiedä, onko se hyvä forma ollenkaan, mutta voitais kokeilla korkeita reitingejä taas vaihteeksi. Joo, mä haluan kokeilla, että miten käy nyt tällä kertaa. Eli saataisko tähän videon 341.2 tykkäystä. Pieni targetti teille, tilaihmiskanava, jos oot vielä uusi täällä. Ja tästä lähtee. Mitäs sit tulee kapteeniksi? Come on, jotain hyvää settiä. 99 suoras, ei niinku parempaa voisi pyytää. Tää on aivan huikea strikeri. Kyllä kiitos, aloitetaan kovalla. Siihen sitten viereen me saadaan... Okei, kelpaa. 94, Classic European Hero, Torres, Atletikossa, aivan loistava kortti. 94, Pace ja Dribbling, 95 Shooting, en ole pelannutkaan muuten vielä kertaa, koska mielenkiintoinen kortti myöskin. Ehkä valittiin oikea forma, koska ainakin alkuun draftilla on aivan huikea, että kaksi loistavaa hyökkääjää. Niin ratingin kuin ratingiposta kuin ylipäätänsä, niin kuin noi linkitkin on niin kuin erittäin bueno. Kämik sitten kaveriksi, okei, no sit tuleekin hopeeta, ei voi mitään. Otetaan nyt vaan, en ota silmätkin, mä voitsen vaan ratingin takia tänne Kliestanin 5-5 pace, jippika, jei. Sitten LM:ksi me saadaan joo, kelpaa todella hyvin tää 92 Lemar. Lemar, joka nyt lähti Atletikon tosissaankin ja sen Festival Football-kortti. Aivan loistava, hyvä linkki Torresiin. Tää menee nyt erittäin hyvin, tää menee liiankin hyvin, paitsi toi hope tietysti, mut muuten todella hyviä valintoja. Ja sit otetaan tänne tää Scream Quadrado. Koska 89 overall, niin kyllä se nyt menee. Keskikentä Toti Modricia kenties tai Kroosin Totsia. Okei, normi Modric. Mä en ota sitä vielä itse asiassa, vaikka se on hyvä 89 rating. Niin sit on kuitenkin monta parempaa korttia myöskin. Mä valitsin tänne tän Festival of Football Pogban. Tää on mun yksi lempisejämä tästä pelistä. Tää on niin huikea pelaaja. Ja on siellä aika jees linkitkin, niinku Manu ja ylipäätänsä Valioliiga ja Ranska. Linkkaa muuten Lemariin myöskin. Sitten tänne tulee... valitsenko mä nyt valitsenko mä nyt sitten jo LaLigaa, otan ton Koken varman linkin toivossa. Vai pitäisikö mun edelleenkin edelleenkin valita ratingia ja ottaa Marquisia. Mä jotenkin fiilaan enemmän ratingia, koska 193 mun ennätys, niin jos mä 194 saada, niin mun pitää valita korkeita ratingia. Et niinku kuitenkin Marquisia linkkais Cuadrado ja Pogba linkkais Lemariin. Et ei nää ole mitenkään täysin linkittömiäkä pelaajia. Mä valitsen tän Marquision, kyllä. Vaihdetaan noita tulee plus... Pogba ja tulee plus 12 kemia. Okei, kyllä tää tästä. Musta tuntuu, että tää ratkee tästä ihan hyvin. Kukas Toti Bonucci loistavaa. Se on lisä... Ja se on muuten loistava linkki Marquisioon myöskin. Ehkä toi Marquisio oli oikea valinta. Kyllä, otan todellakin Bonuccin. Tot kielinen toiseksi toppariksi kenties. Ei tarvitse tulla ainakaan tähän joo, ei. Otetaanko sitä LaLigaa, otetaan Hernandez vai millä me mennään? Joo, otetaan toi LaLiga-vaihtoehto näistä, swapataan noita tulee plus 9 kemistriä. Ja vika-avauksen toppari me saadaan sitten Normi Benatia, siitä on parempiakin kortteja, mutta ei tässä ole muutakaan, niin musta tuntuu, että tää 85 Benatia on fiksu, kun joku Fazio tai Click tai, no Hamus on 91 overall, joo, mutta mä otan silti ton Benatian, saadaan vähän linkkiäkin. Cuadrado ja Bonucci ja näin poispäin. Veskaksi 96 Buffon olisi aivan loistava. Okei, ei tuu. Me saatiin joko LaLigaa tai sitten Serie A. Meillä on täällä Perin, joka tarjoaa loistavat linkit myöskin. Nyt olisi niinku 92 chemistry ja meillä on Kämina niinku surkeet. Jos sen saa vielä niinku linkit kuntoon, niin me ollaan, jos ei ole suoraan full chemistry, niin hyvin lähellä full chemia. Joten mä valitsen myöskin Perinin tänne Veskaksi. Tää on kyllä alkanut hyvin, nyt kun avaus valittu, niin meillä on tässä oikeasti potentiaalia. Et on niinku Torresia, Suoresia, Lemaria, Pogbaa, Bonuccia, Marquisio, Cuadrado. Vielä puuttuu Rollet ja Messit ja Neymarit ja Mbappet ja kumppanit. Jos niitä vielä tulee, niin tästä voi tulla jotain todella kaunista. Tähän se parempi Buffon, come on, EA. Yes, 96 Buffon! Olis myöskin Tots Dehea, mutta totta kai linkkejä tekevät tää 96 Buffon. Siis ai herra jestas, kuinka hyvin tää menee tällä hetkellä. Menee kuin unelma, Buffon Veskaksi. Nyt jo 92 reittiin, come on, 194 tästä, olisi mun ennätys, 193 olisi kova, mutta se olisi ennätys vaan jaetulla. Tästä nyt sitten vaihtopuolustaja, Umtiti, okay. Tots Pique, ai, kuinka hyvin tää menee, todellakin valitsen Piqueen, se tonne avaukseen ei boostaa kemistriä, mutta niin kuitenkin on kova reitinginsä puolesta. Mitä seuraavaksi, nyt ei tuu niin hyvä, otetaan toi Savic. Se ei vissiin täällä, jos ei nosta. On Atletico linkki Lemariin, mutta se ei auta. Okei. No meidän alakerta on silti varsin hyvä. Toi Pique oli hyvä shoutti.
ja Buffon ennen kaikkea. Sitten hän tuli tämä hyvä jälleen kerran Lalikasta kunnon pelaaja. Ei tule vielä, tulee Bonaventura tosin, joka auttaa myöskin, se linkkaa Markisioon. Eli kun mä valitsen Bonaventuran tosta, no aloitan sen avauksen, se on vaan 94 edelleenkin, okei. Okay. Nyt taas ei parempaa, sanoit jo niinku loistava pelaaja penkille, mut sit se vähän niinku loppui, että nyt tulee taas jotain parempaa, kuka tulee? Okei, 93 Hazard, otetaanko me se? Sitten on kyllä 99-versiokin, mut kyllä tää on myöskin kova kortti, tää itseasiassa boostaa ehkä enemmän kuin toi Bonaventura, koska se boostaa Pogbaa, ei kun niin, Eden on ite reilusti off-cam siltikin. Mietitääs David Silva käminä. David Silva voi olla jopa fiksumpi, se linkkaa Torresi ja Pogbaa, se boostaa kemiä enemmän kuin Hazard. Ja Edenistä on kuitenkin parempiakin kortteja, se on pieni sääntö, tulisi vaikka se 99-versio, ja se olisi niinku reitikävästi niinku niin kova. Tää voi olla virhevalinta, mä otan silti tän 89 David Silvan, ja kun mä heitän sen tonne avaukseen, se on nyt 98-kemi, eli todennäköisesti managerin kanssa satanen, tai jos se ei ole, niin on niinku huono tuuri managerissa. Mut rating tippuu 91, mut okei, sit vaan uutta pelaajaa, mitä seuraavaksi? Yes, tuli parempi Hazard, mut tuli myöskin parempi Neymar, 98 Neymar, tää on paras Neymar mitä on. Tää nostamme takaisin 92. Missä on kaikki totsit? Meillä on yksi totsi, meillä on tots pike, yksi toty, mut sit Festival Footballia on 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, jos laskee niinku, tai tottakai kun laskee Hazardin mukaan, tottakai, ei anteeksi siis Neymarin mukaan tietysti. Niin 7 niitä jopa peräti, kyllä. Nyt näyttää hyvältä vielä 6 valintaa. Mitä tästä tulee? Jännäks menee? Okei, tähän ei tarvitse tulla mitään hirveän spessua. Ei todellakaan, voi. Näitä ei saisi tulla. Vent joututaan valitsemaan ja nyt se on taas 91. Meillä on täällä penkillä liian huonoa settiä. Että nämä reservit nyt ratkaisee paljon, plus se, että tuleeko meille kunnon manageria. Hetkonen, jos noita, joo toi on miinusta, okei. Jännäksi menee. Ei. Oo, Dani Alves, hyvä. Tää on Dani Alves. Vika valinta ja loistava sellainen. Otetaan Alves ehdottomasti. Pakko valita niinku ratingiä. Se tonne. Otetaan tää 92 rating takaisin vaihtamalla. Noin. Mutta edelleen tarvitaan lisää. Mitä seuraavaksi? Mitä Coutinho? Team of the Season Mane. Mane menee. Mane ei oo mikään paras ikinä rating, 90 on jees, mut no joo, kyllä se auttaa, kyllä se todellakin auttaa. Enää 3 valintaa. Mä oon saanut niinku full chemin varmasti. Niinku, on tääkin hyvä chemi 98. Että managerin kanssa voi onnistaa, mutta come on. Nyt näyttää huonolta. Lucas Vázquez. Meillä on edelleen vasta 92 rating ja enää 2 valintaa valitsematta. Otetaan Vázquez. Voisiko toi Partey voinut olla fiksumpi? En ole varma. Venas, jos mä vaihdan... Ei tossa ei oo mitään, jos mä vaihdan näitä, ei tässä oo mitään järkeä, eihän. Joo, takasin vaan. Voi. Ei kai tääkin oo taas niinku 92 reittiin, kun se on niin yleinen mulle. Mä haluan ainakin 93. Jos ei 94, niin 93 ainakin. Come on, ja nyt jotain parempaa. Yes, tots isko on loistava. Se linkkaa myöskin Torresiin ja näihin. Itse sekä ei oo mikään kaikkein paras linkkeenpoista välttämättä, mutta on se hyvä. Kun toi Pogba nyt vähän kusee tossa ehkä kemiä, mut tots isko kuitenkin 94 overall, se on iso juttu tähän draftiin. Otetaan isko ehdottomasti, jos se laittaa tonne, se on -3, se on tossa -1. Mut tossa nyt ei oo mitään järkeä, jos laittaa Vázquezin tohon, se on -1, okei. Joo. Vitsi, kun toi Pogba vähän pelaa, me tarvittais vielä yksi kunnon laliga keskikenttä. Me tarvittais Luka Modric tai joku vastaava, niin sit toimis niinku Modric ja Isko, se olisi niinku full chemi haltuun. Otetaan nyt vielä Isko ainakin tänne näin. Ei tarvitse nousta 93 siltikään. Eli toi, ei kun nyt se on 93, hyvä. Eli meillä on 93 rating, kyllä, se on kunnossa, mutta ei ole vielä full chemiä. Avaus on loistava ja vikavalinta lähtee tästä. Come on, ei tähän jotain spessua. Mitä tulee? 91 Sanchez. Se ei kyllä 94 riitä mitenkään. Tää on 93. Nyt vaan kysymys kuuluu, saadaanko me kunnon managre. Ei tää voi olla 94, eihän. Ei tää vaan voi olla. Kuitenkin avauksessa Benat. Ei tullut rolleja tai Messiä tai mitään. Niin kun Messi tuli kerran vissiin kapteenina, mutta ei tullut sen jälkeen musta kertaa. Ei tullutkaan kertaakaan. Ilman Messiä tai rolleita on kyllä aivan sick food draft. Joo, valitaan tähän vielä Alexis Sanchez. Ja sitten otetaan se tonne. Saanko mä jotenkin kikkailtua ton Isko ja Vázquezin kanssa? Mä vähän epäilen, mutta mä kokeilen. Eli jos mä vaihdan noita ja sitten laitan tänne Vázquezin ja sitten Iskon CM-ksi. Eihän se ole silti full chemi. Joo, ei. Ja jos noita vaihtaa, joo, ei. Ei sitä saa niinku näillä kikkailtua mitenkään. Ei auta, niin ei auta. Eli täytyy vaan toivoa, että tulee oikeanlainen manageri, joka sitten
boostaisi meidät full chemistry. Jos ei tule, niin se on vähän sääli, koska me ollaan jo lähellä. Me ollaan jo lähellä. Elikkä se on se 98 nyt tosissaan vielä Sanchez tänne. Mutta joo, on tää hyvä drafti ehdottomasti. Mutta ei kuitenkaan 94 drafti. 93 on kova, mutta tuleeko full chemia? Okei, totuuden hetki. Manageri lähtee tästä. Valioliiga-manageri riittää. Se boostaa Silvaa ja Valioliiga tulee. Elikkä 193 full drafti. Meikäläisen toinen sellainen. Kelpaa. Onko tässä mitään fiksumpaa manageria? Ei ole. Valioliiga nimittäin auttaa, kun Pogba on sen verran off-cam, niin se on tärkeää. Elikkä kyllä, loistava drafti joka tapauksessa. Elikkä, ei kuitenkaan 193 aika liikaa Suomi-tubessa, vai onko itse asiassa yhtään mun lisäksi? En mä väitä, etteikö kukaan olisi saanut, niin mikä niin harvinainen on, mutta siis niinku, mä en vaan muista niinku videolla nähneeni, onko Suomessa 193 food draftia videolla muita? En ole varma, saattaa olla, saattaa olla, tai mikä se on niinku fakta, että ei ole. En tote tällaista juttua, en vaan tiedä, okei? Okay? Mutta vielä nopeita noin instructionit kuntoon, elikkä CM stay back while attacking, sitten tuolta stay back, ja sitten Cammy stay forward, ja hyökkäät get in behind ja press back, laiturit get in behind. Ja mä tein vielä ainakin, mä tein yhden vaihdon in-game heti, elikkä mä subaan ton Neymarin tohon Camiksi Silvan tilalle. Koska mä otan Neymarin kärkeen ja vaihdan suorisin Camiksi ja Torres ja Neymar kärjessä, mutta siis tää Torret, mä oon tästä niinku hypeissa, että tää on ihan uusi kortti mulla, niinku en oo testannut. Stamina vaan 73, mikä on sääli, että tää pitää niinku supata pois kesken kaiken, että varmaan käytäis niinku tyyli jotain Manea tai Sanchezia tai jotain. Tai vaikka iskoakin Caminä, ja sit vaihdan niinku vaikka suorisin kärkeen, mutta jotain täytyy tehdä, että niinku toi ei kyllä koko peliä pysty pelaamaan kovin, mutta odotan kyllä innolla, että miten toi kuitenkin toimii. 193, se on loistava food drafti siltikin. Niin, venatkaa, mitä täällä on nyt. Noin pitää vaihtaa päittäin. Noin. Eli joo, tavoitteena olisi voittaa meidän kolmas food drafti putkeen. Totta kai, niin huikea drafti, että kyllä tässä niinku voitto haetaan, ei yhtään mitään muuta. Joka tapauksessa seuraavaksi lähdetään tsiikaamaan, että mitä niissä peleissä oikein käy. Ja päivän ehkä vastustajahan tuli sitten, se on 4-3-2-1 formaan koottu tiimi. Oli Sherrin Prime, eikö toi Prime kaiket? Joo, sit oli Messi ja Lemarin PTGtä, Kroosia, Iniestaa, Kevinia, Filipe Luisia, De Vrij, Handanovic, Otamendi ja Walkerin totsit. Ihan jees jengestä 91 full drafti. Että mukavasti spessukortti ja hyvä kemi, mukava hybridi, Valioliigaa, LaLigaa ja Serie A:ta ainakin. Et hyvää jälkeä toikin tehnyt, mutta tästä kuitenkin tuli eka maali, meillä driplalla aika vapaasti päästään paikkaan ja Neymar sitten iskeekin sitten ensimmäisen maali hyvältä tontilta. Ja vaikka tolikin kova drafti, niin kyllä mulla oli vielä parempi, 193 full drafti on kuitenkin aika jees ratingispost, kuitenkin niinku, se on tosi kova mun ennätys jaetulla. Ja iskettiinkin pilkulta suorisilla 2-0 ja peli viimeinen maali tulee tässä, elikkä siinä Torres pallos pelaa suorisille, Suores hakee vähän vetopaikkaa, se löytyykin ja siitä vaan pallo maaliin ja sen jälkeen tuolta tuleekin sitten paussipyyntö ja luovutusvoitto. Just näin, helppo voittaja kaista pestä tämä niinku haettiinkin, että nopeasti vaan niinku pelistä toiseen mielellään. Edetään sitten tokalle kierrokselle ja toka vastaus tulee tässä näin, se on suomalainen kaveri FC Jogi Karhu. Vastassa on paljon totyjä. Toty Modric, Ronaldo, Marcelo sekä Bonucci. Sitten on Inform Griezmann, Normi Gameiro, Coutinho, Andre Gomes, Miranda, Tots Handa sekä toi Festival Football Pavard. 93 rating on joo, mutta 93 kemiä. Kemiä aika paljon vajaksi, mutta hyvä tiimi tolla kuitenkin. Mutta tästä skipataan vähän maaleja. Tuli sen verran paljon, mitä skipataan vähän maalle, kun tulee niin paljon siis. Elikkä tästä eka maali iskee kuitenkin Paul Pogba. Ottaa hyvin Cuadrado keskityksen haltuun ja viimeistelee varmasti myöskin ja tilanteeksi 1-0. Sitten toinen maali tulee seuraavaksi. Tässä näin Suores tekee hyvää liikettä. Odotetaan hetken aikaa palataan se Suores läpi. Ja kun Suores on läpi, niin se on käytännössä aina maali. Elikkä 2-0. Ja sitten näette vielä tuolta yhden maalle. Siinä oli oikeastaan tää peli. Elikkä loppulukemat 4-6, eli Neymar iskee vielä yhden ja noin. Näihin lukemiin päätetään myöskin peli, eli niin kuin sanoin, pari maalia skipattiin ajallisista syistä, ettei tämä gameplay kestä ihan liian kauan, nimittäin se ei ole mukavaa, jos tämä kestää niin kuin semmoinen 10 tai yli minuuttia, se ei vaan ole se juttu. Mutta kuitenkin edettiin välierään, ihan jees peli oli kyllä, että molemmat teki paljon maaleja, ja meidän välieravastustajamme saapuu sitten tässä. Siellä on 93 rating niinkään, mutta 94 kemiä. Niin kuin moni saa 93 rating, mutta ei full kemiä. Mä onnistuin myöskin full kemin saamaan. Kuitenkin 98 Neymaria, PTG Dembele, Toty Messiä, Deco, Casemiro, Kroosia, Alba, David Luiz, Loris, Otamendi ja Walker. Jälleen kerran toi sama Manchester Cityn puolustaja kaksikko Otamendi ja Walker, niin kuin tuossa ekalla vastustakin taisi olla. Toi meneekin johtoon Kroosilla.
Ja samalla kun gameplay pyörii, puhutaan vähän meidän tiimistä, mitä mä dikkasin, mistä mä dikkasin pelaajista, mistä en. Niin ensinnäkin Fernando Torres El Ninion toi Festival Football-kortti joka kertaa testissä, ja oliko se hyvä sitten? No se oli ihan ok, mun hyökkäyksen heikoin pelaa kuitenkin, mutta en mä tiedä onko reilua sanoa noin, kun mulla oli kuitenkin vieressä 99 suorissa ja 98 Neymaret, niin kovat kilpakumppanit, mut siis Torresin viimeistely oli vähän Torres-maista, että välillä mokasi siellä hyviä paikkoja. Toki voi olla musta itsestäänkin kiinni, mutta ei vaikkapa Neymar missannut kertaakaan se paikka, mitä Torres mokas mulla. On tää ihan jees, mutta toi stamina on pieni ongelma. En tiedä yhtään mitä tää maksaa nykyään. Tuskin ihan hirveesti, koska kaikki on niin halpoja. Mut siis siitä plussa, että on Torres, mut ei tää mikään älytön pelaaja ollut sinänsä. Et on pelannut paremmillakin hyökkäillä. Kuten vaikkapa tää 99 suores, tää oli fantastinen, mut siitä huolimatta tän draftin parhaan hyökkäjän paikan ottaa 98 Neymar. Se oli vaan jotenkin spektaakkelimaisen hyvä. Et Neymarin paras kortti, ja tää on kyllä ihan pelin parhaita, että 98 pace, 98 passing, 99 shooting sekä dribbling, tupla viiden tähden, niinku mitä vois pyytää enempää? Ei oikein hirveesti enempää voi pyytää. Meillä oli tässä kunnon vääntö välierässä, elikkä 4-4 sitten tästä iskee Neymar 5-4, onko se sitten viimeinen niitti? Mä en itse sitten muista, ei ainakaan viimeinen niitti, mutta tästä tulee 6-4. Siellä jälleen kerran Neymar kärkyy paitsio rajamalla, mutta ei ole kuitenkaan paitsio, ja Cheeky Chip yllättää maalivahdin, ja näyttää hyvältä, Neymar pyytää koko jengi, että hei tulkaapas tuulettamaan meikäisen kanssa, ja kunnon sampatanssit sitten vaan tulille. Ja sitten vielä 7-4. Eli loppujen lopuksi Neymar ja kumppanit meni menoja, eli Neymar taas läpi. Varsinkin tämä välieräpeli oli niinku ihan Neymar show oikeastaan, että 7-4 päättyy tämä peli muistaakseni kyllä vain. Joo, eli kuitenkin loppujen lopuksi ihan kohtuu selkeä 3 maalin voitto. Meidän keskikenttä, niinku CM:t Paul Pogba sekä Marquise of Festival Football Court oli myöskin aivan fantastiset, että niillä kyllä kelpasi niinku pelailla, että ne oli niin ylivoimainen kaksikko. Edettiinkin Foodraft finaalissa vastasi tämän näköistä jengiä, eli on 98 Cavani ja erittäin kova hyökkääjä, Inform Mbappe sekä Sanchez, David Silva, Fernandinho, Kevin ja City kolmikko, Kompany, Walker, Varane, Navas, sekä tottakai LB:nä Ricardo Rodriguezin hero-kortti ilman mitään linkkejä, niin kuin pilaamasta on koko tiimin ulkonäön, 92 rating ja niin ikään 92 chemistry. Ja me mennään heti johtoon finaalista, jos me voitetaan tämä, siis tämä on meidän kolmas Foodraft-voittoputke ja suorissa iskee heti maalin. Mutta ainakin vielä alussa toi pysy meikäläisen vauhdissa mukana, nimittäin tästä tasoittaa Alexis Sanchezillaan, kun peliä pelottu alle 7 minsaa, niin 1-1, kyllä vain. Mut sitten Neymar vuorossa löytää sieltä tilaa, ja siitä sitten varma viimeistely Navasin ohi. Navashan ei noita tunnetusti ota, koska ei suuta mitään kiinni. Ottaako? No ei ainakaan Fifassa, että mä en oikein Navasista välitä Fifassa ollenkaan. Enkä oikeestikaan vaan sitä, että se on niinku reaaliveska. Niinku ei mulla muuten Navasia vastaan, mutta kun se on reaalin pelaa, tiettekö, niin en mä nyt mikään suuri Keylor Navas-fanikaan ole kuitenkaan, mutta 3-1 kuitenkin tässä vaiheessa tilanne. Mutta toi kaventaa vielä 3-2, eli Cavani keskittää, se on ihan vapaana toi Alexis Sanchez, ja no, hyvä pusku 3-2, mutta sen jälkeen sitten tää oli oikeastaan yhden joukkueen show. Eli mä hävin tän lopulta sitten 8-3, mä en tiedä mitä tässä kävi, mutta jotenkin toi vaan niinku oli ylivoimainen. Ei ihan näin kuitenkaan käynyt, vaan Torres pallossa pelaa Suoresille, Suores sitten iskee sitä aika muuten kauniisti, samalla kun se vähän niinku kääntyi, niin samalla myöskin erittäin hyvä veto tonne vasempaan laitaan, 5-5 viimeistely, sitten lisää pökköä pesä ja 5-2 Suores läpi ja siitä vaan finesset, Navas on voimaton. Alakerrassa on tilaa vaikka muille jakaa, mä käytän sen hyödyksi, sitten Suores taas pallossa, Torres tekee liikettä, pelataan Torresille, Torres siitä viimeistelee varmasti 6-2. Ja loppuuko peli ennen puoliaikataukoa? Vastaus on, että kyllä. Nimittäin vielä yksi maali, 7-2 maali. Marquisio ampuu päin, Suores pistää siitä sitten sisään. Sieltä tulee paussipyyntö. Nyt otetaan, että hei, ehkä mä enää tästä niinku tee comebackia. Ja 1, 2, 3, 4, 5. Noin, sieltä tuli tuttu teksti. You lost your connection to your opponent. Elikkä kolmas Foodraft-voitto. Aika suvereeni suoritus tällä kertaa, että 3-0, 6-4. 7-4 ja 7-2 ekalla puolella Rage Quit voitto finaalis. Varsinkin toi finaali oli niin selvää kauraa, ettei mitään rajaa. Kyllä, oli meillä huikea drafti käytössä, mutta hyviä oli myöskin tulokset. Mahtava juttu. Lähetään avaan ne palkintopaketit sitten vielä. Eli jos sellainen food draft sitten tällä kertaa, pelit meni jees, tiimi oli erittäin hyvä. Eli tää oli in-game siis aloituksesta Suores sitten, ei kun niin, Suores oli kärjessä. Neymar oli kävinä, tää oli ainoa vaihto joo, mut sit välillä mä käytin myöskin tälle, että Neymar tuolla ja
sitten Iskok Häminä. Tämä oli niin kuin puolekan tavalla tehdyt vaihdot, eli tiimi oli erittäin todella jees. Ja tosti Clementan palkinnot, please jäi. Hyvä se, että saataisiin kahdes voitto Food Draft vissiin nyt, ja me saadaan, okei, kelpaa. Paljon packia, Rare Code Packia, Mega Packia ja Premium Code Playersi. Ja nyt ei toista kertaa, mä en ota palkintoja vastaan, jos siellä on niinku yhtään spessukorttia, niinku ei käy mulle enää, niinku tää peli ei vetele, että nyt annat mulle IE jotain spessukorttia myöskin, se on niinku syytä antaa, kun se on niin paljon niinku vielä näitä spessukortteja hetken aikaa paketeissakin, niin nyt IE, nyt sitä hyvää sitten, sitä kuuluisaa palkintosettiä. Otetaan vaikka ekana tosta toi Rare Code Pack, mä en teki siihen luota tänään, mutta katsotaan miten käy, kun Rare Code Packin tästä aukaisee. Tuleeko heti spessukorttia? Vastaus on, että ei tuu vaan normikultataulu. Mikä tää juttu, että normikultataulu? Mä en tykkää näistä yhtään. Portugali, toppari, Pepe. Kato, Pepe sentään. No jotain mistä puhua. 86 overall, Pepe. Kyllä, ei tullut walkoutina, laiska kaveri. No ei kai siinä, mutta no joo, 86 Rare Code Packista, kyllä se menee. Ei se varmaan nyt mitenkään kallis ole, mutta joo, ei todellakaan, mutta on se parempi kuin ei mitään. Duplicate, niin transfer listalle vaan, ja noi tosta discardilla, ja Sisto, ja Chapatta, ja kumppanit sinne klubiin vaan, kyllä. 1/3 avattu, vielä jos spessukorttia tullut. Pepe oli ok aloitus, mutta kyllä mä haluan spessukorttiakin. Elikkä sitten Premium Code Pack seuraavaksi, tää tulee se spessu, come on, ei totsi vaikkapa, ei taulu, ai vitsi, taas kaikki paineet kasautuu sen megapäkin ympärille. En mä halua toista kertaa niinku huonot draftivoittopalkinnot, nyt kun se on niin paljon potentiaalia näissä, niin älä ei please petä mua toista kertaa putkeen, se ei vaan käy laatuun. Tsekataan tää hopee tästä, tää on tyylimeen arvokka heti Pepen jälkeen, 1200 listataan siitä niin, ja miten sitten toi Allsvenskan toppari tuskin myy, mutta tsekataan nyt ihan pikaa ja joo, ei, klubiin vaan. Ja sitten sen megapäkin kimppuun, come on, ei, nyt et tuota pettymystä. Jollain twistillä tää kuulokepaketti, se toimii melkein aina. Nyt ei voi enää trilogiaa vetää, koska niin kuin kaksi avasin jo, mutta kerran kuulokepaketti, se toimii lähes aina, joten tästä näin. Kuulokkeet korviin ja toivotaan parasta, todellakin, please, ei, nyt joku spessu. Totsi tai Festival Football se ideaali. Mut katsotaan miten käy, ja sieltä tulee Screami, okei, no sentään jotain, pelottava Scream-kortti, se on Espanja, Partrako, jälleen kerran Mark Partra, okei, otetaan vastaan, 88 overall, Mark Partra, sieltä meidän vanha kunnon Chompi tulee kyllä, en tiedä, onko se mikään Chompi, mutta kuitenkin Partran poika tulee, onko jotain toista vielä, okei, Oxlade Chamberlain, okei, kelpaa ei, kuitenkin kaksi spessukorttia samasta päkistä. Joo, vois se huonomminkin mennä todellakin. Ois voinut totta kai tulla Totsikin tai Foffi, mutta meneehän tää näinkin. Tääkin on nyt niinku siis 88 overall pelaaja niinku vähän yli 10, aivan naurettava halva, tai niinku halvalla lähtee, mutta kuitenkin listoille tosta noin, on tää kuitenkin selvää profittia tää drafti, ja niin sen pitäisikö olla niinku nyt, jos voitat draftiin, niin kyllä se niinku profittia pitäis muista olla myöskin lähtökohtaisesti. Elikkä mä quicksellaan noin tosta noin, mä nyt siikaan se Oxlade, mutta se nyt käytännössä varmasti ei myy. Ei myy 11K enempää. Ja kato 11K bit. Ehkä se myy yli 11K, mutta kuitenkin mä laitan sen klubiin. Noin. Eli siinä oli nämä paketit tällä kertaa. Ja drafti ylipäätään. 193 food drafti saatiin. Se on loistava juttu se. Ja tota noin. Niin palkinnot oli myöskin ihan jees. Ei mitään super älytöntä settiä, mutta kuitenkin. Voitto on voittoa aina. Päätetään tää jakso tähän. Jos dikkasit kai myöskin tykkäsit, tilaa myöskin mun kanava tuolta vasemmasta lokosta klikkaamalla. Tässä vieressä on koko Foodraft-soittolista sekä pari muuta videoa, mitä sä voit niinkään tsekata ja klikata. Seuraa mua myöskin Instagramissa ja Twitterissä. Linkit on videon kuvauksessa tuolla alhaalla. Se ois moro!